Näköala hissi kuljettaa minua ja miestäni ylös Montmartren kukkulalle. Perhosia vatsassani. Toivon hissin pääsevän ylös asti. Äkkiä huomaan unohtavani kaiken muun. En voi uskoa näkemääni. Hissin kyydissä on nainen. Kylpy takissa. Kuinka kukaan uskaltaa pukeutua noin Pariisissa? Hämmästelen mielessäni. Kurkin vaivihkaa olkani yli. Nainen seisoo, kasvot ilmeettöminä. Hetken päästä huipulla ihailtuamme jo tovin Pariisia näköalapaikalta. Nainen on jälleen edessämme. Nyt bikineissä. Poseeraa kameralle. Olinpa nähnyt valokuvamallin livenä Pariisissa.